Moikka! Mun nimi on Hanna-Mari ja tää on Hanna-Mari Knits. Tervetuloa! Tää on jakso 11 ehkä ja tänään on 28. toukokuuta. Ja ihan perinteisellä kaavalla mennään. Mulla on muutama valmis, paljon keskeräisiä ja ei varmaan yhtään uutta suunnitelmaa niiden vanhojen lisäksi. Niin mennään eteenpäin sit vaan. Nämä molemmat olette nähnyt, kun mulla oli viimeksi yksi valmiina. Nyt ne on molemmat valmiina, eli sukkia. Täällä oli tää Saagawoolin viime vuoden kesäkuun väri. Ja sitten nämä minit on Lucky Omen Yarnsin. Täällä oli tää toinen. Naapat 3940, 16 silmukkaa puikolla. Hollantilainen kantapää. Ihan perussukat. Nämä menee sinne mun lahjoituslaatikkoon. Sitten toiset, mitkä oli viimeksi toinen valmis, niin on taas molemmat valmiit. Eli Eldorn Yarns. Ja tää oli nyt se riemulauantai. Minit taisi olla nyt kaikki Mokkujaarnin ja nämä oli BFL-sukkaa. Sama 16 silmukkaa, nämä on nyt 3839. Täällä oli tää toinen. Ja ei ole pari. Ei me raida tasatahtiin, mutta samanlaiset. Ja nämä meni kans sinne mun lahjoituslaatikkoon. Siinä oli kaikki sukat, mitkä oli valmiit. Sitten ne on ihan päätelty ja silleen valmiit. Ehkä blokkaus vielä ennen kuin ne menee tonne säilöön, mutta katsotaan. Sitten mulla on kaikki mun ruudut tehty. Elikkä minun Coziest Memory Blanket. Ja tässä on nyt 11x11 ruutua. Täältä me aloitin. Ja tänne me lopetin. Sieltä löytyy vielä päättelemättömiä lankoja vähän. Mehän meinasin, että me en tee tähän i-cordin reunaa. Nyt me mietin, että haluanko me tehdä sen. Saa vaikuttaa asiaan, jos haluaa. Tai kertoa värimielipidettä tai jotain, millä sen tekisi. Tällä ei ole nyt kiire mihinkään. Tää ei ole heti lähes postiin. Mutta hän on niinku valmis silleen. Ja tää painaa 422 grammaa. Nyt ilmasta i-cordia. Et ihan kivasti se veilankaa. Ja ihan. Mä varmaan aloitan toisen. Mut katsotaan. Sitten siihen Battenberry blankettiinhan mä tein niitä pikkuruutuja samaa tahtia, kun mä oon tehnyt tohon noita ruutuja. Niin ne on niinku tehtynä, mutta niin niitä ei ole kiinnitetty, eli mä en oo tehnyt yhtään niitä valkoisia paloja nyt tähän väliin. Siinä oli kaikki valmiit. En tiedä, olisitteko tuo halunnut tietää noista. Nämä riemulauantait oli 56 grammaa. Mulla menee keskimäärin noin 3 grammaa niin kuin näihin kontrastiosuuksiin. Ja Saagan kesäkuut oli 63 grammaa. Näissä oli vähän pitempi varsi, mitä mä normaalisti tykkään tehdä. Ja sitten on yksittäinen ystävä. Tää oli se Broken Seed Stitch sukka. Ja nää on nyt ehkä 4142 koko. Ja tässä on myös vähän pitempi varsi. Näitä on siis tosi kiva tehdä. Nää oli mukaan tuolla mun matkaneulottavana, kun mä olin reissussa. Ja sitten tein tän siellä valmiiksi hotellissa sit illalla. Ja aloitin sitten seuraavan aamun seuraavaa. Niin arvatkaa kui kävi. Ihan tyytyväisen kuuntelin opetusta ja sitten
tuli tuplaten vartta. En oo purkamassa. Mutta tää on nyt siinä kohtaa, että tähän saisi ruveta tekemään kantapään, niin mä pistän tän jollekin apulangalle siksi aikaa, että me saan tehtyä uuden, koska sinistä mulla on sitten nää 16 grammaa. Mulla riittää niinku tähän sukkaan nämä kontrastit ja sitten tähän seuraavaan tämmöiseen. Mut sitten täytyy keksiä noin muut jollain muulla värillä. Mut valkoista riittää ja sitten tää saakavuulin väri. Mikäkään tää oli? Hetkinen. Tää oli Sumuinen metsä. Tää oli muistaakseni viime vuoden syksyn niitä kuukauden värejä, koska niitä oli 4 niitä erilaiset, mitkä mä ostin. Tää oli tämmönen sinertävä vihreä ruskea. Silleen kävi. Eli nyt tulee sitten 2 paria tällaisia. Toinen pitemmällä varrella ja toinen lyhkäisemmällä. Mut joo, varmaan samaa kokoa molemmat sitten. Sellainen. Sitten niin mä sanoisin, että mä aloitan tästä saakavuulin kans viime syksyn väreistä elokuun varjot. En tiedä, voiko elokuut laskea vielä syksyksi, mutta kuitenkin. Täältä on tulossa sukkaa. Toi valo vaihtelee nyt tosi paljon, kun tuolla on tommonen hyvin tuulinen ja aurinko paistaa välillä ja pilviä ja se ei oikein sataisiko se vai mitä se tekisi. Mutta tämmönen ruskea, kellertävä vihreä, ihan, niin on tulossa sukkaa. Tosiaan kantapää on aloitettu tuolla. Tää tulee ihan vaan tällä värillä, ei tule mitään muuta. Ja junassa on helppo laittaa noita killottimia 10 rivin välein, kun yrittää mitata mittanauhalla. Niin he on sen takia siellä. Se tulee sieltä. Sitten on niistä viimeksi, kun mä sanoisin, että lähtee sitten Eldurin langasta taas joku, mikä mulla oli tuolla varastossa. Niin siellä oli tää sammaleen suojassa. Ja sitten siihen toi vihreistä vihrein. Niin. Täällä on tulossa minun raitasukkani. Hoittelen lapsi vinkuu, kun odottaa, että pääsee lenkille. Niin. Mitä? Tähän tulee ehkä 5 raitaa vielä. Ja sit tulee semmonen 3940 sukka. Sama 16 silmukkaa puikolla kaikissa muissakin. Ja kärki sit tulee vielä tuolla vihreällä. Luultavasti. Ihan on täällä. Ihana. Siinä oli, ei voi sanoa, että kaikki sukkajutut mitä on tehnyt. Niitä Riikanne, Palasjärjestelmä Riikanne kuukauden sukat, mitkä oli siinä sukkalaatikossa. Toisesta varresta mä purin vähän pois, koska olin tehnyt liikaa sillä yhdellä värillä. Niin se odottaa jatkamista sit. Ja sitten oliks vinhat ne, missä oli niitä ruutuja. Niin on tehnyt vähän sen jalkaterää yhden semmosen kuvion verran. Mut en niitä käynyt sen enempää, niin en ottanut niitä tähän. Sitten mulla on vielä yksi aloitettu niistä viimekertaisista langoista, minkä mä sanoisin, eli kolmio huivi Nobitan sivuilta. Ja niin, tää on ilmainen ohje. Tän nimi on Loimuhuivi ja Sisko Salpakiven suunnittelema. Tässä ohjeessa tulee tommonen 300 grammaa tähän oli laitettu, tai siis ohjeessa on lankaa, mutta koska mulla ei ole niin paljon, niin
mulla jää muutama tämmönen reikäkerros tosta sit välistä. Elikkä ette nyt juurikaan tästä näe mitään, kun tää on tämmöisessä mytyssä, mutta ja näytin viimeksi tää aliselankaa, mikä mulla oli tommonen. Eli siinä oli ruskeata ja vaaleanpunaista. Ja mulla on nyt 7 vai 8 noita reikärivein, niin me aloitan sitten seuraavaksi. Teen yhden sellaisen vielä, eli lisäyskerroksen. Ja sitten rupean tekemään sitä pitsiä tuohon alas. Että tästä tulee vähän pienempi. 4,5 puikoilla. Ja sitten kun mä sanoisin, että mulla on 2 tätä ihanaa lankaa, no eihän mulla ollutkaan. Tai sitten jos on, niin en löytänyt. Mutta samasta perheestä, eli alisen lankaa, ihan samalla sisälmyksellä Angora Gold. Ja tässä oli 75 akryyliä, 10 mohairia, 10 villaa, 5 glitteriä. Niin tässä on niinku samat punaiset, mutta sitten siitä tulee toi vihreä. Niin sillä tulee nyt sitten toi alaosa. Mut se varmaan menee ihan nätisti tonne joukkoon. Näette sit millainen siitä tulee. Niin hän on niinku puolesvälissä. Koska mä oon vasta kiinnittänyt ton toisen. Hänkin levisi tälleen kauniisti. Niin pikkuhiljaa. Sitten tää on taas tämmönen vähän lyhkäisempi jakso, koska musta tuntuu, että mä en oikeasti tehnyt mitään muuta kuin muutama hassurivien välillä huiviin. Niin viime kuun ostoksista mun kuukauden väri oli yllättäen tullut jo huhtikuu. Eli tämmönen sinivihreä lila. Tän nimi on True the Standing Stones. Ja ihan. Sitten mä unohdin, että mä olin ostanut Saakavuudelta muutaman minin ja sitten oli myynnissä tommosia jämiä omasta varastosta. Niin tämmönen ihanuussetti. Toi on niin kaunis toi zebra, tommonen tosi iloinen. Niistä on ehkä tulossa sit sukkaa jossain kohtaa ja sit mun peitto oli muutama mini täällä vielä. Mä vähän miettisin, olisiko mä halunnut tehdä tämmöisellä tummalla reunan tohon peittoon, mutta en tiedä. Tai sit se jää vaan noin ja mä aloitan uuden. Nyt viimeksi kun mä kuvasin, niin oli huhtikuun loppu ja nyt on yllättäen toukokuun loppu. Että aika vaan juoksee. Ja tämän kuun väri pitäisi olla tulossa tällä viikolla postissa. Näette sen sitten taas ensi kerralla. Ja sitten mä tilasin sen heinäkuun boksi vai kesäkuun boksin, kumpi se mahtoi olla, kun oli semmonen kalenterityylinen kesää. Niin katsotaan sitten millainen se on. Siinä oli oikeastaan kaikki, mitä mulla oli nyt valmiina suunnitteilla ja tekeillä. Niin toivotan teille hyvää kesäkuuta kaikille ja voi olla kesäkuuta olisi vähän hiilisempi, niin katsotaan tuleeko sitten mitään jaksoa ulos, mutta ensi kertaa. Kiva kun kävit. Moikka!